Hyvää maanantaiaamua kaikki. Täällä lepäillään vielä kennon rauhassa. Ilmakin on kuin morsian lepäillä. Ai, täällä lepäillään vielä. Olisikaan se kohta ruvettava aamupäiväkahvin keittoon. Kellokin on varmaan 10 jo. Olisikohan se 10? Aamupäivä kahvit tässä. Ei tässä kans kummusta. Viikonlopusta selvitty hienosti ja näin. Joo. Tällaista täältä taas. Partakin on kasvanut taas. Posket on turvoksissa, räkää on tuolla. Näin. Ei haittaa. Tää näin. Mites teillä on maanantai lähtenyt käyntiin? Toiset on töissä tietenkin ja näin. Että työn iloa vaan. Kyllä. Jumalauta, kellohan on jo 11. Nyt se on noustava jo ylös jo. Koko päivää makailla, perkele. Täälläkään kämpässä. Ai. Tässä kun lähtee aamu paskalle, tulee paskat housuun kohta. Joo. Mitäs täällä? Siellä ruokaakin on, kanaa on ja riisiä ja tuli tehtyä kastiketta eilen, aika jäykkää tuli, mutta hyvää. Mikä se täällä on? Ai. Aina on hyvä herkutella. Noilla pärjätään pari päivää. Joo, pistäisikö sitä kahvia kohta tossa vielä tulemaan. Ei tässä kummempaa taas. Maanantai-arkipäivää aloitellaan viettämään täällä kennossa. Ja pistetään tosta taas viidekeskukset tulille. Noin. Töllöt päälle ja siitä luetaan aamun sanomat, kohta mennään paskalle, luetaan ne siellä. Että näihin tunnelmiin täältä, tähän. Onhan se vedettävä aamupala tässä saman tien. Tai yhdistetty aamupala päivällinen. Kanaa, riisiä, karri, kastiketta. Verkkujen herkkumättöä. Näyttää kyllä vähän koiran ruualta, mutta ei haittaa. Maistetaas. Joo. Ihan syötävää. Joo, se on nyt syötävä, ettei sokerit laske. Jatketaan taas joskus. Nami nami.